tyypit katkaa. Täällä on hevonen niinku kiinnitetty tuohon tankaan. Näettekö te? Tuossa on tommonen, siinä hevosen jalkojen alla on tommonen kiinnitetty toi juttu ihan kauhean. Jos mä voin todistaa, täällä on vieläkin se hevonen. Okei, älkää ihmetellä, jos mä kuvaan nyt näin paljon hevosta. Mutta tää on ihan kauhean. Mä haluan sen pois tuolta. Se ei saa olla tommosessa narussa kiinni. Ihan kauheeta. Joo. Mutta sitten toikin. Aika kreipikaveri. Sitä elokuvasta en oo kattonut, mutta en tuu ikin kattoo.